No niin, morjesta. Neljäs luukku olisi nyt vuorossa. Avataan tää nopeasti ja sen jälkeen mä menen varmaan takaisin nukku. Jumalauta, että on huono olo. On nenä niin tukossa ja kurkku kipeä ja kuumetta ja Riku Nässi. No sehän on ihan hyvä, 87. Erik Haula. Tuleeko muuta? Soppari. Trevor Daly. No joo. Se oli ihan ok. Ok toi Rick Nash. Lähetetään kaikki tonne omaan kokoelmaan ja me nähdään taas huomenna. Morjens!